Riku Tahko, ensimmäinen rallikos-startti takana. Miten se meni? No mun mielestä meni ihan hyvin, että perhana Jack Villeneuve pääsi sieltä kuittaa vielä viimeiseen kierroksella, mutta startti onnistui yllättävänkin hyvin, että sitä mä eniten jännitin, että miten se lähtee sit viivasta, mutta startti onnistui tosi hyvin ja sai pidettyä mun mielestä ihan hyvän rytmin päälle. Mä en ole vielä nähnyt kierrosaikoja, mutta mä haluaisin nähdä, että kuinka tasaiset kierrosajat mä pystyn tekemään, se on ehkä tässä vaiheessa tärkein, pystyy ajaa joka kierroksen samalla lailla. Mitä parannettavaa sulla jää seuraava lähtö? No on siellä tietysti joka paikassa pikkasen, että kyllä siinä varmaan vielä semmoinen reilu sekunti on parannettavaa, että se on siellä kärkisijoituksilla tai sanotaan finaalisijoituksilla, että on siinä vielä tekemistä, mutta joka paikassa pikkasen, että kyllä se tuntuu sille, että se joka kierros paranee. Että muutama paikka, kun mun pitää vaan saada silleen, että saa pidettyä siinä puhtaalla uralla, niin se menee hyvin. Mikä tavoite seuraava lähtö? No eikö mä sanonut, että joka erässä aina parannetaan sitä totaalitulosta, että jos se siellä on, tuolla on taas about tolleen noin, niin sitten vähän aika paremmaksi, niin saa siellä totaalissa sitten nimeä ylemmässä sen listaan, niin se on tavoite. Tsemppii seuraava lähtö.